sitten Viron Jannika Wartlaan pallon kanssa. Ja sen verran voi todeta jo tässä vaiheessa, että tämän suorituksen jälkeen saadaan sitten kuviin suomalaisvärejä, sillä tulossa on Jouki Tikkanen. Ja tuossa heiton kiinni jo tuossa. Muuten tämä nuori virolainen on kyllä mielenkiintoinen voimistelija. Hänellä on kaikki mahdolliset ominaisuudet. Uskon, että tämä on kyllä, hänestä on Viron tulevaisuudessa arvokisa edustajaksi mahdollista. Oi, siinä lopussa hän taisteli kyllä loppuun asti tuon liikkeen, mutta hän jäi sinne käsin seisontaan ikään kuin jumiin. Pallo ei sieltä lähtenyt aivan toivotulla tavalla. Muuten kaunis kokonaisuus ja puku on mielestäni erittäin onnistunut. Jannika Wartlaan, pisteitä 15.800 pallosta.